Tässä on Pena. Mietitte varmaan, miten hän päätyi tänne. Pena liittyi palvelimelle nimeltä Kruunu RP. Pena yllättyi, miten paljon asioita Kruunulla on. Mistä hän aloittaa? Hän kysyy itseltään. Penalla on rahaa, mutta hän tarvitsee lisää rahaa. Kasino on suljettu. Pena on rekkamies. Pena ajaa rekkaa, koska se on mukavaa. Pena sai hommat tehtyä. Pena sai rahaa. Mitä helvettiä Pena ampuu? Hän ryösti kaupan. Pena joutuu vankilaan. Pena karkaa vankilasta. Pena ostaa auton. Pena on tyytyväinen. Pena ajaa kyttiä karkuun. Pena kolaroi. Pena joutuu yhdyskuntapalveluun. Penaa vituttaa. Poliisi ripittää Penaa. Penaa vituttaa. Poliisi tykkää. Pena tuunaa autonsa. Pena tykkää. Oho, Pena tekee rahan kuljetustyötä. Pena ryöstää raharekan. Poliisi jahtaa Penaa. Pena pääsee karkuun. Poliisia vituttaa. Poliisi on tosi surullinen. Pena pesee rahat. Pena on erittäin tyytyväinen. Pena on siirtynyt huumeisiin. Pena tekee huumeita. Pena on sekakäyttäjä. Pena ajaa autolla. Pena ajaa kolarin. Ensihoito auttaa. Pena on tyytyväinen. Hetkonen nyt, mitä nyt tapahtuu? Okei, Penalle sellainen kysymys. Tykkäätkö palvelimesta? No en helvetissä tykkää. Aivan saatanan pas...